nyt on ostettu tallennustila, nimittäin puhelimeen 32 gigaa microSD-kortti, jos tätä nyt pystyy kuvata vähän parempaakin laatua, niin kun, jos painatte jostakin tuolta kohdista hammasrattaan kuvaa ja sieltä laitatte ankarimman vaihtoon, niin pitäisi vääntää, mutta tämmönen erittäin hyvin Amazonilla osalta laittaa kiinni. Tämmönen ihan pikkunen, että jaksaa. Onhan täällä mitä muita Amazonin ensimmäinen asiakas ekstra tai jotain. Ei ole. Mä joku ankaran koodi. Activate your warrant. Mitä sitten joku ankara koodi? Attention. Electrostatic sensitive device. Tämäkin osaakin kortongin pakkaa. Tääkin tarvii saksi. Vaikeaksi tehty tää läpi. Niin. Dodi. Kyllä, sillä pitäisi pärjätä jonkun. Juu. Ei kai siinä. Pitää osaan vaiheessa iskeä tuo tähän myllyhyn. Sinne on nyt tuota niin tullut uusi tuota niin tai isompi ja nopeampi SSD. Isompi ja nopeampi näytöohjaaja ja kohta sinne tulee isompi ja nopeampi rossu. Ei silleen koltaansa, mutta mallinumeroltaansa. Mutta juu, siinä palaillaan.